No niin, ruvetaanpas öljyn vaihtoon tähän kuiten. Aika hyvin se puhujista, kun pesaa sitten. Näyttää paremmalta. Ilmanputsari ostin siihen ja öljyt ja tulupakki on tuossa valmiissa paketissa. Tässä sinä tiedät siihen. Tulisiko ne ihan imaasemalla tuolta öljyt? Ei tarvitse sitä kallistella. Aika mustohan tuo jo on. Ei ole ehkä vaihdettu ihan viime vuosina. Haetaanpas tuo imuuri. En kehto kallistella, kun tankissa on päivissä. Onko tämä norjalainen kone vai minkä maalla? No, se. Norretti. Norjasta laatu. Sitä kolokatusta eilen mietin, mikä se kolissa on. Tuosta puuttuu tuo. Tuo. Kumi juttu. Tuonne pitäisi ottaa suulu tätä laittaa. No niin, tuolta se onhan virittää. Muistelin, että roikastahan siihen virta otettavaa. Ei, sehän on niin 12 völttiä. No näinkä se tuo. Mennään tuohon vanhaan purkkiin nähdä, että onko siellä lähelläkään oikein verran. Katsotaanpa, onnistuuko se. Imeekö tämä mitta? Sieltä viistä siirtyy. Onko se riittävästi? Paljonko se on se tilavuus? Onko se 5 vai 6 siirtyy? Viis vai 6 desiikö se on? Pikkusen se... No ei kekasta. Imaisiskohan tuon tankin niin tyhjä, sen saisi ne paskaliitkut poikkeen sieltä. Niin tajan tee. En minä täältä sitä laittaa. Ei tuo imaa sitten tämmöset paskat tankistakin pois. Siellä on ollut pohjalla semmoista mössöä.
puhistuu samalla tuo. No noin, nyt on tankki tyhjä. Nyt voi ihan kallistaa tuo. Tuo. Loppuöljy pois. Minnekö tämä? Meneekö sitä tussarointia? Tussarointia on, mutta... Älä sinä mene sinulle, se on tulla kentällä. Tuo poikkea. Tuli sieltä semmonen... Täältä tuli 4 desi. Suotasko olla puuttunut sankkoon kipaattu? Sitä varten kai tämä putki tässä on. No perhana, kun se olisi kiinni. Tulloko tämä? Tämä on tyhjä. Se on tyhjä kaikin osin. Hyvä. Pannaan sitten öljyt. Öljyt. Tänne nuo mehiläiset pyörii. Tää. Se suodati. Tässä tuli tuluppa alfa. Oregon. Onko se tilavuus tuota 5 vai 6 desi? Perkele yli. Pannaan nyt se 5 aina. Ens alakkus. Pyöräytetään sitä ja katsotaan, miltä se näyttää. Nyt on 5 desi. 4 desiä sillä tuli. Tuli sitä öljyä. Pas tuo. Missä se on meidän meisseli? Se meisseli on hävinnyt. Pannaan se suodatin siihen. Pitääkö se suodatin niin öljyllä? Voi. Oi, ihan myös tää voi. Mulla on tuossa tuota. Missäs mulla on sitä öljyä? Öljyä. Tuolla
Eli jo kuudesi. Vojella, vojella sitä. Tuo pitäisi pestä kanssa. Kauheasti heinä ja paskaa. Heinä ja paskaa. Hyi. Hyi. Aatokke. Aarinko kyllä paistaa kuvanna kuin Tomi. Vasta aarinko amatöörikuva. Ei se äsken paistana. Nytpä paistaa. Enimmät heinät ja öljyt pois. Enimmät heinät ja öljyt pois. Pois, pois, pois. No on nämä litouksessa. Onpas moskko. Tienkäpä tämä. Tienkä tämä. No. Ja näin ihan tähän kipaata tätä öljyä ja puristella ja sopivasti. Elähän ovi tule pihalle. Onko tämä nyt oikein? Joo. On tuossa mäessä. No mikähän tällä nyt on? Puuarmas joku. Mikähän? Nyt on sekki vaihto. Sekki on vaihto. Sekki on vaihto. Vaihdetaanko me tulupakki? Vaihdetaanko?
Pohja lissyy, öljy lissyy, öljy. Tulopa hattu, vaan tuo kumirispa. No ei huono. Pannaan se varaa. Onpa nyt öljys. Alla. No niin, mitäs mä olin tekemässä? Tulupa vaihetti ja öljyä on ja pensoi. Kohta on. Perhänä kun sormet, niin öljyssä nyt. Öljy. Jo öljy. Annapas öljy. Eikö pensoi? Hieno on tuo rominen tankin korkki, varmaan joku luksusväris. Avantgarde äkeli. Leikkurit ja mersu perke. Nyt pampu, ei oo ruosteinen tankit. Se on lämpimässä sisällä säädetty. Perkele kuin ylimä. Tankki tähti. Pies se leikko. Nurmikko perkele. No mikä tällä korkilla? Just kehuin, miten hyvä rominen korkki. No nyt sen alaa katui. Pyyhtämäs päin. On se alkuperäinen korkki. No. No tästä mä sanon tämä öljytilavuus. Full. Sehän on full. Onko se 0.5? Full. Joo, no, se full. Kokeillaanpas. Nuokin voisi rasvata nuo mekanismit. Eihän sieltä lähde sepeli lentämään, eikö? Tuohon pitää jättää suulta tätä laittottua. Muutenhan se on nyt iskussa. Iskussa. Tuo väli. Se kolissa. Pannaan sinne jotta. Kumia väliä. Nytpä siellä on puutarhan letku. Pyöräytin tuonne ympäri. Eero Lokta. Tai mistä minä hätin? Kokka. Okay.
Vähän kolis. No niin, nyt on norletti huolettu. Tartan niitä mä heinne. Eipä siinä, palaa tähän asiaan.